Mitäs teidän elämää? Mun elämä ei paljon isompia kuulukaan. Tai, no niin. Mä en oo tainnutkaan esitellä teille mun huonetta. Se on tässä. On niinku... Se on niinku just eikä melkein tämä huone. Niinku siisti, siivottu. Mutta sitten tässäkin meidän takapiha, joo. Oho. Katos, kappas. Aika hieno. Oho. Eli mulla on tällainen granny flatti tässä. Tämmönen granny flat. Kyllähän mun pitäisi siivota ehkä, mutta... Eilen mekä yritti, mutta sitten... Sitten mekä rupesi katsoa vaan Netflixiä ja... Eihän sitä mitään tullut sitten lopulta. Mulla ei ole jääkaupassa yhtään ruokaa tällä hetkellä, joten lähetän käymään aamushoppailulla. Tervetuloa East Lakesin keskustaan. Täällä on iso shoppailusentteri. Tässä on tää kauppa. Sieltä ruusukaalit syömättä näköjään. Sielläkin on molemmissa lunchboxista niin kaksi ruusukaalia. Ne on hyvähän se on silleen, niin kuin, silleen vähässä määrin, mutta sitten kun paketillisen syö, niin ei se kyllä hirveen herkkua enää siinä vaiheessa ole. Tää on rehuja syödä. Ja tänään meillä onkin Ritarin kokkikoulussa pasta bolognese. Ja sitten jälkiruoksi tehdään vähän avokadoshakeä. Avokadot on meikän ihan top favorite. Kaada kattilaan vettä, laita vesi kiehumaan, pilko parsakaali, laita parsakaali veteen, pilko muut vihannekset. Chiliä ja valkosipulia pilkkoa, se muistas hieroa silmiä. Ja kestä se kuin mies. Ei tunnu missään. Muista aina siivota jälkäsi, ettei äiti suutu. Laita toiseen kattilaan kiehumaan vähän pastaa. Sekoita. Vittu sinä oot. Kun parsakaalit ovat keittyneet hetken, kaada vesi pois. Nyt kattilassa on pelkkää parsakaalia. Lisää jauhelihaa. Hämmentä. Lisää suola ja muuta tykkäämisiäisiä mausteita. Muista hörppiä välillä ESää. Jos sinulla ei ole ESää, monsterikin käy. Kun jauheliha on muuttunut ruskeaksi kuin ruskea mies, kaada sekaan vihannekset. Kun soppa on keittynyt, lisää mukaan pesto, tomaattikastike ja vitusti juustoa. Kun pasta on keittynyt, kaada se kaikki sinne. Laita tämä systeemi hellalle, sekoita. Tuloksena on maailman herkullisin pasta, Jamie Oliverin ohjeen mukaan. Australialaisessa maitopurkeissa on sama ongelma mikä suomalaisissa. Näin saattaa käydä. Säätänä! Kaada maito shakeriin. Avokado on ihan saatanan helppo kuoria, joten siihen minä en ole vinkkejä. Säätänä! Lisää puolikas avokado.
Jos olet saatanan kova jätkä niin kuin minä ja tykkäät käydä salilla, niin lisää naisten proteiinijauhetta pirtelöön. Pyöräytä mukavaksi. Sekoin. Leikki on valmis. No joo, maha on täynnä herkullista pastaa. Nyt on niin maha täynnä, että pitää lähteä tuonne salille vähän pumppaa rautaa, että saa ton kaiken pastan imeytymään lihaksi! 2 hours later. Tää on ehkä sairaan sali, missä on ikinä ollut. Täällä on nyt UFC-kehä tossa keskellä. Taistelupuolista. Täällä on monen monta tällaista pienempää huonetta. Täällä on kattoterassi, jossa pystyy myös reenata. Tää on aivan sairas sali. Mitä tää maksaa? 7 euroa. Tosi edullinen periaatteessa. Tai ainakin tänne tuota Sydney-hintoihin. Ja mikä täällä on sairainta, niin tuolla on suomalainen sauna. 90-asteinen suomalainen sauna. Ei pysty tämmönen saatanan kova suomalainen jätkäkään niin yli 10 minuuttia siellä olla kuin melkein 100-asteinen ja ihan helvetin pieniä semmonen, mutta Nissanin paskoja. Se on tää keli vähän tämmöseksi tumman puhuvaksi muuttunut. Oho, kellähän se on tuolla jääkaupissa ottamassa semmonen jääkylmä avokado shake. No. Säätänä koko tiukka. Hyvä. Kello alkaa näyttää sen verran paljon, että taitaa tämän sarjan jää ihan puoliväliin nyt. Juu. Lähdetään töihin. Nyt homma, että auto teillä pystyy vaan skeitata tai tiet muuten nettain tältä. Kyllähän tässäkin voi skeittaa, mutta aika tuskallista tää on. One eternity later. Olipa täysi päivä. On melkein 1 kello nyt yöllä ja siihen loppu työt tältä päivää. Joo.
Huomenna on uusi päivä ja nyt teletapit menevät suihkun kautta nukkumaan. Hyvää yötä ja Jeesus myöte. Niin. Tähän mä kävelen yölliset mässyt esitellä. Frankfurtereita, Shirazan ja Shirazan ja sinapin kanssa ja mä helvetin hienon näköiset leivät, avokado, kurkku, kaiken näköistä. Ja kalja! Kalja. Kyllä jos näillä ei unitu, niin sitten ei millään. Ai niin joo, ja semmonen myös, että kaikille teille, jotka et ole vielä tilannut minun kanavaa, niin mikä se tämmönen homma on? Mitä helvettiä? Klikkaahan sitten kanava haltuun. Juman perhana. Todella pettynyt on kyllä tuota, tämä ei kaikki saa. Joo.